Kaikkiona tekee sen superiskun. Tää isku tekee 55 damage. Mitä se isku tekee? Tää sille mielenvoima ottaa tästä sohvatyyny ja sit se mäjäyttää. Köntsä tekee supervoimakkuusta laikavoimaa ja heittää sen tyynyn. Babyona tulee, ottaa köntsän pään irti ja sit se voittaa. Tyhmä köntsä, oli sun pakko hävitä. Pete, sä oot TLKKSELLIKH, niinku tosi hyvä leikki. Jep, mä oon ihan best. Simsalabim, mä oon 16! Miten sä sinne pääsit? Talonnoidat ei ikinä paljasta salaisuuksiaan. Tässä on talonnoita. Paitsi mä, koska mä oon hyvä paljastaa salaisuuksia. Kuka siellä koputtaa? Onks kuniknas Pete kotona? Terve Pontus! Ei oo Pete kotona. Pete Olivia kanssa ulkona. Voinko mä tulla odottaa teille? Tule vaan. Arvaa mont ikäinen mä oon. No jos on nyt kerran pakko arvata, niin varmaan 5-vuotias. Mä oon 16! Arvaa mitä mä sain synttärilahjaksi? Varmaan selkääs. Ainakin sieltä sit saada. Mä sain tän. Jatko johto. Tää on mun taikaköysi. Ja tässä on mustaa magiaa. Hyvä juttu. Mä oon näkymätön. Ja 16. Okei. Miks täällä on toi tyttö? Siksi koska Olivia on mun kaveri. Tää on mun taikaköysi. Tossa on sen korvat. Mä oon miettinyt tossa eilen illalla, kun mä sain tän. Et kun tässä on tommosia juttui, niin et maistuiskohan tää erilaiselta tää kohta kuin tää kohta. Mut taas sitten, et pitäisikö tätä imeskellä vai pureskella? Mitä toi oikein selittää? En mä tiiä. Vedetäänkö turpiin sitä? Ei me pärjätä sille. Sillä on taikavoimia. Tää on hyvin paras kohta, tää kohta. Tää on lattiassa, yleensä keittiössä. Ja mä aina nuoleskelen tätä, että täältä löytyy aina kaiken maailman ruoan tähteitä. Ei mitä? Tää Simba sanoi, että Tobias on vaarassa. Miten niin vaarassa? En mä tiiä. Keksin ton päästä. Ostakaa biopaitoja! Hyvin sanottu, Tobias. Ne on myynnissä vaan rajoitetun ajan. Haluatteks mennä outfittikilpailuun? Ok. Se oli tosi kiva. Okei. Mä laitan mun pimeän magian köyden tähän. Tobias, toi on jatkojohto. Eipäs. Tää on magiaköysi. Täällä on korvat. Tulkaa, joo! Mistäköhän iskä on? Mä oon täällä! Oppo! Okei! Mä tsekkaan ihan varmuuden vuoksi mun röntgenkatse aktivoitu. Joo, röntgenkatse deaktivoitu. Nyt leikitään! Hyvin hoidettu, Tobias! Tuolla ikkunassa on joku pappa. Wow! Mä otan tän! Mä oon joku aarejahti metsästysmies! Mä olin viimeks SAM. Jep, Olivia oli salaisaarteen metsästä ja mä olin agentti. Tällä kertaa mä oon mäkihyppy. Mä oon astronautti ja mäkihyppääjä. Mäkin haluun outfitin. Oho, tää on iskä viltti. Mä oon Olivia niinku sun isä Marko. Eli läskiä vanha. Mä oon jumissa! Mä oon pappa Pete. Mä oon astronautti mäkihyppy. Mä oon salainen johtimies ja mä katoan. Hui. Olivia, hypätäänkö Topiaksen päälle? Joo, ei se KAB niinku kumminkaan kadonnut mihinkään. Se käytti varmaan jotain mustaa magiaa. Ei se voi olla kaukana. Missä se on, Tobias? Tämä on perin kummallista. Lähden varmaan kotiin nyt. Joo, lähdetään kotiin. Mä en halua.
mikään läskipappa enää, hä? Toi köysi yrittää karata multa! Mitä sä Topias sinne pääsit? Mä luultiin, että me litistettiin sut. Ette te litistänyt mua, ettekä nitistänyt, vaan te nipistitte mua! Mä en tajut Topias yhtään, mitä sä puhut. Mutta aika siisti. Mä haluun kotiin. Aika outo päivä. Puh!